Hyvää näin jouluaattoa kaikille murmeleille. Edellisessä videossa mä näitä paistelin näitä. Ääräs kauheasti syömistä on näistä. Kun mä en oikeastaan saisi syödä totkaan nahkaa, kun mun tulee kiihti siitä. Perun tulisesti maustettuja. Mut eihän näissä oo satan oikeastaan muuta kuin luuta ja rahkaa. Mut ei se mitään. No vittu, eihän näitä irtoo nää lihat erikseen. Luitaan kohta. Murmelit kävi tässä kylässä. Täytyy myöntää, että sorruun tupakkaan. Sehän oli vittu ihan kuin olisi vuoristoilmaa vetänyt. Ei saatana, ei se tohon... Nikotiinipötköön, niin... No niin, kaksi ihan eri asiaa. Tavallinen vinteritupakki. Niin. Verrattuna tuohon nikotiinihöyrystimeen, niin... Ei sit... Tuntuu, ettei tuu mitään. Mä kuos miten nimen. Pyry hyvin on. Anna maustettuja. On melkein pannussa aika paljon. Täytyy syödä tänään kaikki. Tai kohta just koko ajan. Hyviä nää kyllä on. Sitten siitä ei pääse mihinkään. Mutta ei näissä oikein ole kovin hirveästi syömistä. Nää kuluta ja nahkaa nää niitä etusiipipaloja. Sattuu tuolta pakastimen perälaatikoista. Tuosta tuo nahka poisti. Hyvä. Pakastimen perälaatikosta löytymään tällainen rasia. Siellä oli jotain vielä muutakin hyvää. Ei tarvitse mennä ruokakauppaan oikeastaan aika pitkään aikaa. Loppujen lopuksi. Tämä on kiinni toi. Radio. Jos sieltä kuuluu yleensäkin musiikkia näistä videoista tai TV-ohjelmiin, niin tulee bänniä. Tulee Ai vittu, siinä oli tosi hyvä lihakimpale. Niin tälläkin puolella. Varmaan ällättävää katsoa, kun toinen syö tälleen. Tai no miten näitä muutenkaan voisi syödä. Haarukalla ja veitsellä vai? No sit ei kysy yhtään mitään. Oikein hyvä. Mutta pirun. Eiköhän siitä lähtenyt kaikki. Pitää nyt vetää tuo tuuhki, se lopettaa tää. Laittaa tää menemään tuonne koneelle.